nopeasti pelata maalin eteen. Kiiskinen. Tapanen. Tapanen on ollut yksi pirteimmistä kolppapelaajista ja tekee maalin. Oliver Tapanen lähettää kiekkoa Samuel Juturin maalille ja Lukko maalivahdin katse pysähtyy moneksi sekunniksi tauluun. Jukuri katsoo, mitä ihmettä tapahtuu. Tapahtuu sitä, että Oliver Tapanen iskee kauden neljännen maalin ja Kalpan 1-0 johtoon. Jos joku maali tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta, niin tämä on sellainen. Likimain puolesta kentästä lähettää Tapanen kiekkoa maalille. Samuel Jukuri ei ole uskoa silmiään, eikä ole uskoa korvia tilanteen jälkeen. Eikä ole vielä varmasti uskoa taululta näkyvää hidastusta. Tämä lasittunut katse kertoo kaiken. Kalpa todellisella onnenkantamoisella 1-0 johtoon. Hetkeksi aikaa pysähtyy Samuel Jukurin maailma, mutta tilanne on se, että nopeasti pitää